Kirami on Euroopan suurin kylpytynnyrivalmistaja. Vuonna 2001 perustetun perheyrityksen juuret ja tuotanto ovat Sastamalassa. Työllistämme sesongista riippuen 16-30 henkeä sekä suuren määrän alihankkijoita lähialueelta. Tytäryhtiössämme alumiinipuolella työskentelee 10 henkilöä. Vuosittain valmistamme yli 3000 korkealaatuista kylpytynnyriä. Jokainen Kirami-kylpytynnyri kootaan käsityönä tehtaalla Suomessa. Olemme ylpeitä tuotteidemme huippulaadusta. Käytämme tarkkaan valittuja materiaaleja ja panostamme tuotteiden viimeistelyyn. Käyttämämme raaka-aineet omaavat korkean kierrätysasteen ja ilmentävät tuotekehitysfilosofiaamme. Kattavasta valikoimastamme löytyy sopiva vaihtoehto jokaiseen paljuunelmaan. Tarjoamme useita eri materiaali- ja värivaihtoehtoja sekä eri kylpytynnyrikokoja. Kylpysesonkina valmistamme 20-40 kylpytynnyriä päivässä, kiireisimpinä päivinä jopa 80. Tämä tarkoittaa 2-3 täyttä rekkaa päivittäin. Olemme investoineet työskentelyä helpottaviin laitteisiin. Pakkausrobotti Mikko viimeistelee tuotannon ja kylpytynnyri on valmis lähtemään asiakkaalle. Saumaton yhteistyö kuljetusliikkeen kanssa varmistaa nopean toimituksen kautta maailman. Sukella Kiramin ystävien maailmaan. Ensiluokkaisiin, unohtumattomiin kylpyhetkiin. Kirami, warmer feelings. Tutustu Kirami-valikoimaan osoitteessa kirami.fi.